No. Lauantai-aamu. Kappas, lunta. Mikä parasta? Adolf tulee tänään. Ja hän lupasi viedä minut juhliin. Huomenta, isä. Adolf. Ei, Adolf. Adolf on paras ystäväni. Minun täytyy tehdä hänelle lumiukko. Pääpaikoilleen. Noin. Lähes valmis. Adolf! Moro, mä tulin. No morjesta, kiva nähdä. Joo. Mitäpä jos mentäs... Olepa sinne mennään tonne sisälle, niin esittelen sinut perheen. Odotas, mä tulen. Tästä tulee todella hauskaa ilta. Joo, illalla on bileet. Kädenpuristus. Tässä on meidän kissa, Rupert. Ai jaa. Hei, varo! Mikäs mua pisti? Se on tuo joulukuusi. Se on tyhjä kapistus, mut sitä saa rikkoa. Ai jaa. Wow. Onpas hassu. Katso, on tyhmän näköinen. Katso minua. Aika. Hauska. Ne ovat täällä. Tuossa on isä ja siinä on äiti. No, niinpäs onkin, joo. Onpas pölys. Pölys. Mennään hillumaan. Joo. Juhu, jipii. Muistatko tämän tanssin? Joo, tuo tuttu. Näin se meni. Joo. Au. Ei. Mennään pakastimeen. No taasko? Joo. Kalapoikkoja. Niin, entä sitten? En syö lihaa. Se ei haittaa. Masentaa. Mikä sinulle tuli? Adolf! Adolf! Odota! Ota minut mukaasi. Mennään sinne juhliin vaikka. Joo, sopii, mutta kylpytakissako? Joo, hypät. Wow! Osaatko hypätä? No en näe tällä tavalla. No, ihan kiva. Joo. Aika hurjaa. We're walking in the air. Perilläkö? Noin. Sattuko? Täälläkö? Pidä Joo. minusta kiinni. Tänne päin. Tänne metsääkö? Joo. Tule vain. Oletko varma? Kuuntele. Taidankin jo kuulla musiikin pauhuavan. Joo, täällä kaikki on. Tervetuloa. Onpa hyvä. Yes. Täällä on naisiakin. Joo, hyvän näköinen. Kyllä. Joo. Aikamoinen länkkärä. Tehdään se piiri. Joo, ja sitten yllätys. Sä ajatkin keskelleen. Aika temppuja. Taas on hauska. Pitän sivulle. Joo. Aua. Hula. Joo. Te olette niin voimakkaita. Minä olen niin hiiveri. Nyt pyörittää. Joo. Annas pukki auttaa. Mitä? Mennään ottamaan lasilliset kylläkin tuonne majaan. Adolf, tule sinäkin. Poroja. En mä kuulu. Aika myöhään. Joo. Okei, pukki. Hei hei.
taas olla perillä. Kiitos tästä illasta, Adolf. Joo. Mulla oli tosi hauskaa. Hyvät bileet oli kyllä. Hyvää yötä, Adolf. Adolf! Adolf! Hei poika, missäs olit viime yönä? Tää äiti ja isä. Hei poika, kyllähän... Adolf. Ai, kirkasta. Adolf. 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 Mikäs hitto tämä on?